viimein kyse. Että... Miten sä oot saanut maksimaaltuoman potentiaalin tässä finanssialaisesta? No vähän nihkeesti, että niin kuin sanoin tuossa, niin totta kai maaleja pitäisi pystyä vielä enemmän tekemään, mutta myös auttaa niin joukkuetta muillakin jutulla. Niin, mutta ei kyllä siinä on paljon muutakin tuossa näkemyksessä. Kuhtilainen on yksi välipäiväkin tarjolla huomenna, miten paljon se auttaa tässä kohtaa? No ei sitä enää tuossa tunne mikään näköisiä väsymyksiä tai mitään, että nyt mennään finaaleita, että se on niin kauhean huuma päällä, että ei tässä mulla olisi ihan sama, että vaikka pelattaisi huomenna, että mutta tietysti nyt kun on oma päivä, niin rentoudutaan ja koitetaan vähän päästä irti hokista, mutta ei voi liikaa kuitenkaan, että ei jää sitten ihan rentoudeksi. Millä sä ajattelit irtaan tuon huomenna? No totta kai, se on se perus kitara kouraa ja jätään vähän jätkien kanssa siinä jauhetaan mukavia, niin sillä sitä aika helposti pääsee irti. Mikä se on biisi, millä lähtee parhaiten hokista irti? No kyllä se on varmaan toi Agnestikin joka päivä, se on nyt kovassa reenissä. Oululainen biisi. Ai joo, en tiedäkö. Mitä sitä pitäisi tehdä? Kemppaa sen ketjun kanssa. No ei. Kaiken näköistä, että hyvin näyttävät pelaavan ja hienosti kyllä heillä potki liikkuu, mutta eipä sekään meillä minä yllätyksenä on tullut, että ei ole oikein saatu niitä kuriin, mutta jospa maanantaina sitten. Mitäs tää peli? Oli tosiaan vähän aikaa edelleen. No, kyllä me vähän taidettiin tänne hotellille kyllä jäädä, että siinä kaveri aloitti kyllä pelin jostain syystä meitä huomattavasti paremmin ja nyt vähän pitää sitä analysoida, että mikä siinä meni vika, että ei tuommoista ei pääse enää sattuu, mutta ei siinä muuten pelattiin kyllä ihan hyvää lätkää sitten se alujälkeen. Hieno nousu sieltä karmain takaa. Joo, se oli ihan hyvä vääntö sieltä, mutta ei riittänyt tänään. Kiitos.